across. Granlund shoots, scores! Marcus Granlund on the power play gives the Finns a 1-0 lead. He freezes the Canadian penalty killers here and puts it on the tape for Marcus Granlund. There's no chance for Malcolm Subban. This is a beautiful play by Armia, and the Finns have a power play goal and a 1-0 lead. Marcus Granlund, the second round pick of the Calgary Flames in 2011. Armia, knocked off stride, Salamaki centers it, Mata shoots it in front, they score! Marcus Granlund makes it 2-0 with a power play goal. And as Mata joins into the rush, he's going to take the pass from Salamaki. Mata fans on this right here. That was supposed to be a lot crisper a pass, but it works out perfectly as it goes past Gostisbehere. Whoops. And a freebie for Marcus Granlund, the second power play goal. Salomäki, Armia iskee kiekon Granlundille. Ja näin on jälleen kuviojärjestyksessä Armia. Ja hienosti hakee sieltä Granlundin ja siellähän leipää. 13-0-2 pelattu ottelu toista erää ja jokohan nyt helpottaa. Pystyy olla hyvillä käsillä tietenkin tämän tilan taikoon ja antaa sen. Siinä oli kuitenkin toi aika helppo syöttö, minkä hän pystyi antaa. Mutta toi Markus Granlundin liike, tässä nähdään. Hän liikkuu, eksyttää tuon oman kaverinsa. Hän oli eka tuossa neliön keskellä. Siinä ei ollut tilaa. Maalin takana jättö siihen Salomäelle. Salomäki pitää kiekkoa viivaa. Vainio nyt pitää tulla kutia sieltä. Jaa. Ja sitten menee onnekkaastikin, mutta järjellä hyvä, että menee. Granlundin jalasta taitaa kiekko mennä maaliin. Salomäki pelasi jo yhden hyvän vaihdon tuossa aikaisemmin, edellisen vaihdon. Ja nyt tämä oli niinku jatkumoa siihen. Hän pelaa hyvin tuolla päädyssä Järveläisen ja Granlundin kanssa. Kiekko viivalle, Vainio ampuu ja kyllä se Granlundi. Ja katsotaan, miten tässä käy. Siellä on Ojen Schwander, sveitsiläis aloittaa. Se tulee Suomelle tämä aloitus Armialle. Armia ujuttaa sinne maalin eteen. Ja siellä se on kiekko maalissa, kyllä se on. Onhan se siellä, onhan se siellä. 4-4 tulee Suomi-tasoihin. 1.39 on jäljellä. Meneehän tämä vähän kireäksi tämä homma, mutta meneehän se kiekko sinne maaliin lopulta 4-4. Ja sieltä Armia sitten yrittää. Sieltä vetää, se on Granlund, Markus Granlund, joka lopulta ottaa tuon irtokiekon sieltä. Ja sitten Suomen joukkueesta Granlund. Ja siellä verkko elättää, Granlund laittaa sisään. Granlund laittaa sisään ja nyt on sitten sveitsiläisten onnistuttava tämän jälkeen. Pieni siirto tästä rystyltä kämmenelle ja nopea laukaus. Ja nyt tulee sitten Henrietto, sveitsiläispelaaja. Eikä onnistu, Suomi ottaa kaksi pinnaa. Kaksi pinnaa. Toisen erän 8 minuutilla Granlund tuplaa sinivalkoisten johdon Salomäen ja Teuvo Teräväisen esityöstä.